Junamatka on kuin pieni elämä. Ihminen nousee kyytiin, johonkin on matka. Terve vaan, terve! Minä kuulin tuolla asematoimistossa, että te olette lähdössä. Teidän mukanaan ihan kaipaisit kotiin. No sopihan se. Nouse vaan kärrylle, kohtaan tästä lähdetään. Höyryveturit, likaisia, nokisia, kauniita. Kasper, tämä kisko on ruosteessa. Pölkyt poikki, tuskin käytetään. 100 vuotta sitten Suomen rautatieverkko oli jo pitkällä. Tätäkin rataa tehtiin. Rautatie yhdisti Suomen. Papan ennätys on 3 kilometriä samaa kiskoa pitkin. Sä putosit. No, 50 vuotta sitten. Kokeillaanko se ekaksi säilyhanaa? Mitä sieltä sitten tulee? Ei aukea enää. Mutta kerran ne kaikki hanat toimivat. Vesihöyry pihisi korjaamolla, varikolla, veturitallissa, vesitornissa, kuten tämä. Oho. Ei oo vettä. Koputapas sä noin. Tyhjä. Siellä on ollut vettä valtavasti. Höyryveturi tarvii paljon vettä. Ne lähtivät aikataulun mukaan. Ensin armottoman hitaasti. Sitten kiihdytettiin. Jos veturimiehen ammatti on raskasta ja rautaisia hermoja kysyvää, niin ei suinkaan konduktöörinkään työ ole ruusuilla tanssimista. Kyllähän niitä reikiä lippuihin jaksaa painaa mies kuin mies. Mutta meidän matkustajien palvelu, se saattaa toisinaan käydä rauhallisen ja hyvän tahtoisenkin miehen hermoille. Meitä pulliaisia, kun ei ole valettu kaikkia samassa muotissa. Jos meistä joku pyrkii hankkimaan itselleen lisämukavuutta toisen kustannuksella, voimme olla varmat, että konduktöörin käsi tarttuu pian asian kulkuun, niin kuin tässäkin. Jossa makoisat unet katkeavat, mutta eipä sitä vahinkoa, kun sai näin herttaisen toverin vierelleen. Junat tulivat myös tänne, monta kertaa päivässä. Risteysasema, Huutokoski, Pieksämäeltä itään. Olkaa hyvä, Kasper. Tämä on lukossa. Mennään tuon toista kautta. Jugend. Se on arkkitehtien tyylisuunta. Kasper. Jugend. Nuoren kansakunnan tyylisuunta. Tämä on lukossa. Jep. Noin. Tämä on odotushuone. Tänään. Katsopas. Ja tuolla on ensimmäisen luokan ravintola ja toisen luokan ravintola. Ja tuolla on lipunmyynti. Tuolla. Onko sun vielä lippuja? Saisiko Tampereelle yhden? Tossa. Ja sitten Helsinkiin yhden. Tossa. Ja sitten Puistolaan vielä. Tossa. Mitäs maksaa? No, 5 euroa. Tää oli 5 euroa. Ja Olis... sitten 5 euroa. Ja sitten mikäs maksoi 20 euroa? Sitten 20 euroa maksoi toi Puistola. Selvä. Mikäs oli nyt mihinkäkin? Toi Puistolaan, toi Tikkurilaan ja toi Tampereelle. Hyvä. Kiitos. Pistä lukko kiinni.
Harva meistä junassa istuessaan huomaa sitä työtä, mitä kaiken aikaa ja matkaa suoritetaan meidän eteenpäin kuljettamiseksemme. Vaunun ikkunasta katsellen meistä tuntuu siltä, kuin juna kulkisi omalla painollaan, ja että rata sille olisi selvä aina taivasta myöten. Mutta ei se juna sentään itsestään kulje. Siellä etupäässä paiskitaan kaiken aikaa työtä hikihatussa. Rautahevon tulinen kita vaatii toisenkin lapiollisen mustaa muonaa, ennen kuin olemme perillä Savonmuan tiekaupungissa. Eikä se rata selvä ole pikajunallekaan kuin asemavälin kerrallaan, sillä vastaan tulevia ja edellä kulkevia junia on paljon. Me vaunussa istujat emme tätä kaikkea näe, ja siksi emme myöskään siitä juuri paljoakaan tiedä. Huomiomme on kiintynyt vain omaan ahtaaseen ympäristöömme ja sen tapahtumiin. Tällaisilla asemilla kohtaaminen usein tapahtuu. Kohtaaminen, joka aloittaa draaman. Nyt kirja unohtui. Neiti! Niin, Kasper, elokuvat ovat kuin satu. Tämä taisi unohtua. Ai kiitos. Hei kuulkaa! Täällä olisi lehdet ja rahasta takaisin. Mutta on se tottakin, sellaista tapahtuu. Mies tapaa naisen. Kasperi, täällä on asunut varmaan asemapäällikkö. Joo. Hienoa. Joo, oikein hämähäkin seittei paljon. Missä? Tossa! No niin, entäs täällä? Tästä näkee ratapihalle. Niin näkeekin muuten. No onko siellä yhtään junaa? Ei, Onko yhtään matkustajia? ei, Onko mitään? ei, Mitä näkyy? ei. Mitään. Joskus siellä näkyi, ja paljon näkyi. Eniten tällä ratapihalla 60 vuotta sitten. Panssarivaunuja, hevosia, miehiä. Vuosi 1941. Jatkosota oli alkamassa. Mikä numero? 22. 21. Justiin, ja mikä kuukausi? Kesäkuukausi. Ja lauantai. Tiedätkö sä viikonpäivät? Osaatko luetella? Maanantai, Tiistai, keskiviikko, torstai, perjantai, lauantai, sunnuntai. just, nyt meni oikein. Ja mikäs kuukausi on nyt? Kesäkuukausi. Kesäkuu. Kuukaudet menee näin. Tammikuu, helmikuu, maaliskuu. Kukkuu. Ei kukkuu, vaan kesäkuu. Tällä asemalla oli neuvottelu, sotaneuvottelu. Ylipäällikkö oli tullut junalla. Miehet olivat tuossa pihalla. Asia, josta he puhuivat, ei ollut pikkujuttu. Suuresta päivästä on myös muutama valokuva. Kuvien takana lukee Huutokoski. Pitäisi se löytyä kameran paikka jostain. Mannerheimin asento on vähän vaikea, mutta hän oli ikäisekseen ketterä mies. Talvella oli jättänyt autonsa tuonne vähän matkan päähän asemasta. Talvella oli täynnä intoa ja siinä on Heinrichs tuossa noin ja sitten tykistökenraali on kuvassa myöskin. Ja halkovarasto, joka nyt on purettu. Talvella haluaa hyökätä. Kenraali. Sitä siis oltaisiin Leningradiin menossa. Ylipäällikkö mietti ja ennen kuin juna lähti, hän päätti, sinne ei hyökätä. Historiallinen päätös. Toinen maailmansota on ohitse. Suomen rautatiet surkeassa kunnossa. Kalusto hajalla vanhentuu 10 vuotta ennen kuin päästään jaloilleen. Seuraava. Hyvä. Seuraava. Valtionrautatiet jatkoi kuitenkin pitkiä perinteitä. Perinteisiin kuuluu henkilökunta, organisaatio, hierarkia, rautatieläisyys. Tuossa on asunut vaihdemies, tuossa on asunut joku konduktööri. Hienoja rakennuksia.
Kuopion pikajunan lähtöä odotellessamme pistäydymme ratapihan välittömässä läheisyydessä sijaitsevalle rautatieläisten asuntoalueelle solmimaan tuttavuutta miesten kanssa, jotka lähtevät kyyditsemään meitä eteenpäin. Ylikonduktööri Saarisen jo yli 4 vuosikymmentä rautateiden virkapukua uskollisesti kantaneen veteraanin tapaammekin asuntonsa portailla tavanmukaisia matkavalmistelujaan suorittamassa. Vanhan kansan konduktöörille työ on kuin juhla ikään, johon on sonnustauduttava kaikella huolella. Tarkalleen on aikataulua vaimoväenkin puolella noudatettu. Ja saman aikataulun mukaan eletään naapurissakin veturinkuljettaja Rahikaisen perheessä. Tänään lähdetään päivällä ja palataan kotiin huomisiltana. Ylihuomenna on lähtö keskiyöllä ja paluu päivällä ja niin edelleen ennakolta laaditun kiinteän vuorotaulun mukaan, milloin pohjoiseen, milloin etelään, milloin länteen, milloin itään. Ja kun kierros on täysi, aloitetaan se taas alusta. Ja ei rasiteta vielä päätä ammatinvalinnalla. Minkä nuorena oppii, sen vanhana taitaa, tuumii veturinkuljettaja Rahikainen. Tällaisista timopojista nousee aikaa myöten uusi rautatieläispolvi, joka pienestä pitäen kasvaa kiinni tulevaan ammattiinsa. Sellaisessa rautatieläisyhdyskunnassa kuin Kouvolassa pojat melko yleisesti seuraavatkin isänsä ammattia, mikä takaa vanhojen hyvien rautatieläisperinteiden jatkumisen polvesta toiseen. Se oli sateinen päivä, kun asemalla oltiin. Niin, Kasper, ihan totta, kun pappa oli pieni, joka poika tahtoi veturinkuljettajaksi. Hieno homma. No kuule, siihen ei tulla oikein kovin helpolla. Meidän täytyy ensin käydä tommonen veturimieskurssi siinä ja sen jälkeen sitten tommonen tyyppikohtainen koulutus eri veturisarjoihin ja vasta sen jälkeen ollaan koneapulaisia. Ja sitten meidän täytyy muutama vuosi toimia koneapulaisena ja sen jälkeen haetaan veturinkuljettajakurssille. Ja tämän veturinkuljettajakurssin teoreettisen osan jälkeen sitten taas on tämä tyyppikohtainen koulutus eri veturisarjoihin ja sitten vasta päästään ajamaan. Nokinen, mutta ylväs juttu. Työura hidas, mutta jokainen saattoi nousta kenen tahansa tasolle. Veturinkuljettaja Järvellä on takanaan pitkä ja ansiokas virkaura, ei vain ammatillisessa mielessä, vaan myös aatteellisessa. Hän on jo vuosikausia toiminut aktiivisesti omassa ammattiliitossaan ja kartuttanut siinä sivussa tietopiiriään käymällä muun muassa Työväen Akatemian. Toveripiirissä hänet tunnetaan tiukkana aatteen miehenä, vaikka hänen mielipiteitään leimaakin leppoisa huumori ja rauhallinen harkinta. Veturinkuljettaja Järvi, onko teillä jokin erikoinen päämäärä vai oletteko jo saavuttanut sen? Koskas ihminen valmiiksi tulisi. Päämäärä. Se nyt voi sanoa monellakin tavoin. Leivän leventämisestähän siinä on kysymys. Mutta sitä tiedonkin puolta pitäisi meidän joukossamme kartuttaa, jotta pärjättäisiin tässä yhteiskunnan rakentamisessa. Mitäs heille kuuluu, elokuvan henkilöille? Lähteekö kyytiin? Mistä te tiedätte, mihin olen menossa? Sinne minne minäkin. Oho, sehän oli varma vastaus. Taisin nähdä teitä äsken rotavartijan pihalla, kun laiskitte ohi. Ja olitte pudota veturista. Siltä se ainakin näytti. Läheltä se piti, kun oli noin kauniit silmät viekoittelemassa. Kasper, se on draama, että naisella on jo mies. Vanha ratavartija. Onko siinä jotain vikaa vai? Eipähän tässä mitään erikoista. Tuo vesilasi vaan vähän vuotta. Katohan. Ja se on draamaa, että romanssi syvenee. Kohtauksen nimi on jopa kolmiodraama, mustasukkaisuus. No, kerron myöhemmin. Katsotaan nyt vaan. Sitä kun aina yhtä mittaa tuijottaa yhteen paikkaan, niin se helposti rupeaa kuvattelemaan. Asetuppas mukavasti. Ja minä tarkoitan, että jos minä nyt menettäisin Inkerin, niin lopun se minusta tekisi.
Vai luuletko, että mies voi rakkauden tähän ihan kuolla? No, ostanut minä. Niinhän minäkin aina kuvittelin, että onhan niitä muka naisia. On niitä. Yksi jos jättää, niin toinen ottaa. Satoi. Päivä kului. Viisikymmenluku. Kaikki ajavat junalla. On tungosta. Omia autoja ei ole. Maantiet ovat kapeita, kuoppaisia. Rautatiet vetävät väkeä. Kaikki vanhat asiat kellastuu tuolla lailla ja uudet asiat on valkoisempia. Tässä lukee, että junat lähtevät Pieksämäelle 18.01 ja Joensuuhun 12.31. Nyt kuule se tulee kohta se Joensuun juna. Ai mennäänkö me sen sisälle? No jos se pysähtyy, niin noustaan junaan. Meidän asemaltamme täältä noustiin junaan vielä monta kymmentä vuotta. Mutta rautatiet tehostuivat. Oli pakko. Lisää häkää päälle. Ikkunasta näkee, kuinka vinhasti maisemat vilisevät. Oikeastaan vaunujen seinät ovatkin pelkkää ikkunaa. Jopa 3. luokka on loistoluokka. Istuimet ovat mukavia, vaahtokumilla päällystettyjä, 2-paikkaisia putkisohvia. Kelpaa matkustaa. Vautsi. Junat, jotka meille nyt tulevat, ihan kun niissä ei olisi luokkia lainkaan, kun ei tule matkustajajunia. Onkohan meillä vanhentunut aikataulu? Kauhea meteli. Rautatiet voivat parhaimmillaan suunnitelmataloudessa, kun ei kaikkia tarvitse kilpailuttaa. Olisihan se turhan kallista. Oma juna, soittokunta, 2 miestä varten. Nyt se tuli, mutta ei sen kannata tässä pysähtyä. Meitä olisi vain 2 turhaa turistia. Ei, siellähän oli vähän niinku väkeä. Oliko siellä yhtään matkustajaa? Oli, ja nyt tuo lähtee. Tuo lähtee nyt. Aivan, tuo lähtee ja savua tulee piipusta. Joo, se on dieselveturi. Rataverkkoa sähköistetään parhaillaan. Rataosuus Helsinki-Seinäjoki on valmiina ja itäisellä radalla Helsinki-Kouvola on valmis vuonna 1976. Kun pääradat Helsinki-Oulu, Helsinki-Iisalmi, Helsinki-Joensuu sähköistetään vuoteen 1985 mennessä, vetävät näillä liikennetiheillä rataosilla junia sähkölinjaveturit huippunopeudella 160 kilometriä tunnissa. Jäädäänkö odottaa seuraavaa? No, vaikka. Vaikkapa. Ja radan varressa elokuvan draama syvenee. Ja sitten näksää sinne toiselle. Joskus tekisi papan mieli palata takaisin. Kääntää kelloa, menee niin kovaa. Pysäyttää tai kääntää, hidastaa. Pyöriikö? Ei pyöri. Nyt pyörii toi 5. Mihin päin käännetään? Oikealle. Meneekö nyt hyvin? Nyt! Eiku vasemmalle. Joo.
Ja sitten ei olekaan jäljellä muuta kuin henkeä pidätellen odottaa, milloin kellon viisari siirtyy osoittamaan junan aikataulun mukaista lähtöaikaa. Ja kun aika on täysi, heilauttaa junan lähettäjä opastinlevyllään lähtökäskyn veturin kuljettajalle, joka vastaa siihen tutulla lähtövihellyksellä, avaa valtaventtiilin ja rautahepo alkaa ponnistella raskasta junaa liikkeelle. Kehitys kehittyy ja draama etenee. Katsos Kasper, jos olisi liian tarkka aikataulu, siihen kyllästyy. Minä en ymmärrä sinua nyt. Kaikki täällä tapahtuu aina minuutilleen ja sekuntilleen. Sinä syöt ja menet nukkumaan ja teet työsi aina vain junien mukaan säännöllisesti kuin molemmat kellosi. Voi koskaan ei tapahdu mitään, joka poikkeaisi tästä kamalasta yksitoikkoisuudesta. Lähde kala. Tuli törmäys. Kun rautatiekiskothan on tämmöisiä, että jos toinen juna tulee täältä ja toinen täältä, niin nehän voi törmätä yhteen. Sen takia se odottaa tuossa sivuraiteella, niin tuolta tulee se toinen juna ohi. Kato, kun ei ne voi muuten väistää, niin junat toisiaan. Kato, Ai jaa, jos toinen juna on toisella raiteella ja toinen juna toisella raiteella, niin nehän on jo väistänyt. No silloin ne pystyy väistämään. Se on ihan, sä oot ihan oikeassa, mutta jos ne olisi samalla raiteella, niin eihän ne pysty väistämään. Siitähän tulisi tällainen pänks. Tuokin on pysähtynyt. Sanovat sen tietävän kuolemaa. Sinä kai yrität iltajunalle. Minulla on vielä paljon aikaa. Niin, kyllä minä vielä ehdin. Niin, sinä ehdit vielä. Inhimillinen erehdys oli aiheuttanut järkyttävimmän sodan jälkeisen onnettomuuden rautateillämme. Tämä onnettomuus aikaan sai menetyksiä, jotka eivät ole korvattavissa. Sen vaatimien ihmisuhrien luku nousi poikkeuksellisen korkeaksi, ainakin 25. Ja onnettomuudessa loukkaantui yli 50 henkilöä. Vavahduttava surusanoma kohtasi monia koteja. Tuskinpa yhdenkään suomalaisen mieli jäi liikkumattomaksi, kun tieto tästä järkyttävästä Kuurilan onnettomuudesta levisi. Hävitys oli ollut täydellinen. Täysi tuho oli kohdannut pohjoisesta saapuneen pikajunan ensimmäistä vaunua, makuuvaunua, joka oli työntynyt puolittain ison Ukko-Pekka-veturinsa alle. Moottoripikajunan ensimmäinen ja toinen vaunu olivat lentäneet tämän rykelmän päälle ja hajonneet pirstaleiksi. Nyt vauhti kiihtyy, mutta turvallisuus kasvaa. On sanoja kuten linjasuojausjärjestelmä. Ja Riihimäki. Polaria. Joo, Polarialle on selvää. Polaria tulossa Hyvinkäältä. Liike nopeutuu joka vuosikymmenellä. Tällä asemalla se merkitsee sitä, että putoamme vauhdista. Turhat tolpat nurin. Elokuvassa draama tihenee, aivan kuin leikin varjolla. Vanha maailma oli lineaarinen. Kiskot suoria, tultiin vaihteeseen, käännettiin vaihde. Vaihtoehdot tulivat peräkkäin. Aina peräkkäin. Ei vaihdu enää, mutta aikanaan organisaatio toimi kitkattomasti, saumattomasti, tarkasti, ehdottomasti. Jokainen tiesi paikkansa. Pikajuna on tulossa. Voi olla ihmishenkiä kysymyksessä. Monta ihmishenkiä. Onko sinä Resiina? Ihmisen elämä on suuri kysymys. Ei sitä saa haaskata hukkaan. Ja sanat, joita ei tarvita, ne lisääntyvät niin kuin semafori.
Se oli Suomen viimeinen. Ja nyt sitten kusiaisia. Kusiaispesä. Ja tarpeettomuuden tunne. Sellainenkin saattaa lisääntyä. Sitä kauko-ohjataan jostakin. Jossakin kulkee valokuitukaapeli, joka tuo informaation tälle vaihteelle, mihin se pitää kääntää. Hahaa, se olikin hämäystä. Ei se suinkaan ollut mikään valokuitukaapeli. Se oli harjan tämmönen yksi säie. Aina tarvitaan joku mies, joka puhdistaa lumet vaihteesta talvella. Menittepäs halpaan, hahaa. Onneksi maailma on täynnä yllätyksiä. Olkoon maailma lineaarinen tai siitä pois. Paikallaan istuminen aina opettaa. Valtava. Ja pysähty. Tuolla on sen osa on se loppussa. No, jotain. Niin. Se... Odotetaan, niin sieltä voi tulla kotiin. Mitä nyt tapahtuu? Mitä ihmettä tapahtuu? Mitä tekee se pysähtää? Niin. Missäs kuljettaja? Tuolla. Tuolla on kuljettaja. Mitä mä en tajua, miksi se pysähtää? Mitä mä juna on oikein menossa? Mihin ollaan menossa? Niin. Kiskot vievät etelään. Sinne mennään minne tekin, samassa junassa. Epäillä, että ollaan väärässä junassa. Oikea juna tämä on.